Lentopallon mestaruus liika osalta palas pieneltä joulutauolta ja treenitauolta nyt sitten sopivissa ja mukavissa merkeissä. Etukäteen kivenkova savovoli tuli tiikereitä vastaan kokkula hollihaassa ja kivenkovahan se savovoli tietenkin on, mutta niin vain kävi, että loistavasti esiintynyt ja hienosti taistellut tiikerit vei ottelussa täyden pistepotin puhtaasti 3-0 päävalmentaja Mikko Keskisipilä. Kuinka ylpeä olet joukkueesta? No joo, siis ennen kaikkea tuo kokoonpano, millä me nyt lähdettiin tuohon, että nuoret, nuoret suomalaiset oli kentällä, niin se, miten siinä oli muutama kaveri, joka on vähempi aikaa saanut tällä kaudella, niin se miten, se miten, herrat otti sen haasteen vastaan ja esiintyi kentällä, niin äärettömän ylpeä on kyllä siitä. Kiitos haastattelusta. Eikö, otetaan vielä muutama kysymys tähän. Aatte tähän maailman lyhyt haastattelu, mutta hieno esiintyminen kaiken kaikkiaan. Ja jos pelillisiä asioita mietit, niin miksi tiikerit oli tänään parempi? No syötettiin ehkä pikkusen paremmin kuin Savo ja tuota, puolustettiin, puolustettiin, hyvin ja sen jälkeen pelattiin fiksusti hyökkäystilanteet. ettei ei meidänkään, sanotaanko, että tappuprosentti varmaankaan tilastoissa ollut mikään mikä ihan maailman kovin, mutta virheitä ei tehty hirveästi, oltiin sitkeitä ja laitettiin Savo tekemään töitä joka pinna eteen. Ja niin, niin, se pitää oikeasti ollakin, Et pitää, meitä vastaan pitää ansaita ne pinnat. Olen tuo pelaajien ilme, siis koko, koko joukkueen ilme tänne aika, aika kovaa, että siellä kyllä jokainen hikipisara pantiin varmasti peli. Kyllä, kyllä. Se näytti sitä, oli ilo katsoa, että niin kuin sanoin, että iso, iso kunnioitus kyllä meidän nuorisoketjulle, joka pääsi nyt näyttää mitä osaa, niin he todella kyllä vastasi haasteeseen. Jos katselee näitä, sanoit, että vähän vähemmän pelaa näitä kavereita, Jere Mäkinen, Teemu Lahti ja sitten Benjamin Montonen tuli, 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 tuli tähän, tähän niin kuin avauskuusikkoon mukaan, niin, niin tota noin, ilmeisesti treeneissä työ on maistunut, kun tuo ilme oli tänään tuommoinen. No joo, yksi syy tietysti, millä, minkä takia lähdettiin tämmöisellä kokoonpanolla nyt tähän, niin tämä on se ydinryhmä, ydinporukka, millä me on nyt treenattu tämä joulutauko, että latvialaiset on ollut maajoukkueen mukana ja tuli vasta viime yönä Suomeen, niin, niin kyllä se näkyy, näkyy tuossa kentällä, kentällä, ja se, tota, ennen, kaikkea, ennen, kaikkea, jokainen pelasi sen oman roolinsa siellä, Montone, Mäkisen, Jere, Jere. se mikä heidän rooli tehtävä sillä kentällä on he sen fiksusti. Ei se välttämättä sinne katsomuun, en tiedä, onko se aina niin näyttävän näköistä, mutta mut siinä tehtiin niinku se, mikä tavallaan joukkueen pitää tehdäkin koko ajan. Myös jos ajatellaan sitä hyökkäysosastoa, niin kyllähän Jiri Hänninen oli, voisi sanoa, että suorastaan näkyy se hurja itseluottamus, mikä miehellä tänään oli. Kyllä, kyllä. Joo, Jiri oli ilman muuta kentän päällikkö tänään. Kyllä. No sanoit, että tosiaan nämä latvialaiset, pelaajat tuli, tuli, sen verran myöhään, myöhään tota noin Kokkolaan se maajoukko keikan jälkeen, että varmaan sinällä oli ihan niin helppoa tehdä tämmöinen ratkaisu, mutta nyt sulla on semmoinen valmentajan positiivinen ongelma, että nämä, tuuranet pelaat pelasivat niin huikeasti, että kyllä sinä saa Latvian kaverit tehdä, tehdä hyvin töitä treeneissä, että se pelipaikka taas aukeaa. No se on just näin, että se on, se on hieno tilanne. Se on hieno tilanne, että nyt se kilpailutilanne on se koko ajan ollut meillä olemassa ja onhan siellä sitä vastuuta tietysti tullut, tullut eri pelaajille, mutta tuota, nyt on rehellinen, mahtava tilanne, että me päästään oikeasti reeneissäkin taistelemaan, siitä, että ketkä sen paikan sinne kentälle ansaitsee. No tässä ei mitään pitkää taukoa tule ottelutahto, on nyt sitten pienen tauon jälkeen taas kovaa heti maanantaina Yle Areena ottelussa vastassa on kiva paikallisvastustaja Oulun että Oletko yhtään ehtinyt ajatella, että minkälainen peli on tulos? no ei, ei nyt hirveästi, että peliä on vielä, vielä ajateltu, että kyllä tämä alkuvuosi, niin me on reenattu tosiaan sillä porukalla, mikä täällä on ollut, niin me ollaan reenattu kovaa määrällisesti aika paljon ja sama, samalla kaavalla me jatketaan tämä tammikuun ilman muuta. ilman muuta, kyllä, mutta tuota, huomenna pidetään, reenit ihan normisti ja aletaan vähän katsoa, että tästä videoa ja valmistautuu siihen peliin. Vaikka nyt ei kannata mitään kärrynpyöriä tehdä, eikä tehdä tästä voitosta mitään sen suurempaa, kolme pinnaa plakkariin tuli, mutta kai jonkinlainen semmoinen henkinen merkitys on, että tuota noin, tämmöinen hieno esitys ja ansaittu voitto. No totta kai on, ja varsinkin kun se tulee vielä tällä tavalla tämmöisen esityksen jälkeen, niin totta ihmeessä on. Se on päiväselvä asia, että kyllä me tästä tavalla se energia, mitä siitä on, on otettavissa ja saatavissa, niin me tullaan varmasti käyttämään se, käyttämään se meidän, meidän tota edukseen. Saadaan siitä varmasti vielä lisää energiaa reinaamiseen ja peleihin itseluottamusta. Kiitos Mikko, onnittelut vielä voitosta ja ei muuta kuin Taas vähän treenaamaan ja sitten etän kaatoon. Kyllä, kiitos.